Moikka! Mä oon Satu ja täällä kanavalla tulee olemaan kaikenlaisia erilaisia juttuja, niin kuin näkyy nyt jo. Siellä on käsitöitä ja sitten siellä on ihan neulajuttuja. Nyt toivottavasti tässä enemmänkin, koska mulla on myös tämmönen rakkaudesta lajiin tähän neuleisiin. Se on jännä juttu, että mä oon paljon pohtinut, mun on pitänyt, tai mä oon halunnut aloitella tätä kanavaa, mutta sitten musta on tuntunut siltä jotenkin, että mua jännittää ihan hirveästi, että koska mulla on vähän tämmönen omintakeinen tyyli tehdä neuleita ja mun isoin rakkaus tähän neuleisiin on juurikin se semmonen luovuuden kautta tekeminen. Mä teen tosi vähän malleista. On kyllä sitäkin nyt suunnitellut, mutta oon ihan jo nuoresta lähtien tehnyt näitä neuleita aika lailla soljuen omasta päästä. Mutta mäpä katon tässä hetki, kun no niin, katsotaan uudestaan, kun siis ensinnäkin tää valo, no nytkin mä näen tosi niin kuin kirkkaana, mä en tiedä, katon, no nyt näkyisikö paremmin. Sitten toisekseen mä laitoin tämmösen, mä näytän jossain kohti, minkä päällä tää on tää puhelin. Se on semmonen niin kuin neulekoriksi tehty semmonen juttu, niin se keinuu koko aika, kun mä kosken tähän pöytään. Mut tulee semmonen tunne, että te ootte varmasti tunnette olevanne merisairaita kohta. Et vaikka tuolla ulkona niin kuin tuuleekin tosi paljon ja on myrskyinen keli ja jäätkin tuntuu lähtevän siellä ja saavan kyytiä, niin siitä huolimatta niin ei ole tarkoitus kuitenkaan, että teille tulisi siellä kovin merisairas olo. Joo, siis mä oon jännittänyt ihan hirveästi aloittaa tätä siitä syystä, koska musta tuntuu tosiaan, että kun mä oon tämmönen, sanotaanko nyt omasta päästä tekijä, mä en hirveästi ole niinku ymmärtänyt niinku lankojen paksuuksista. Mä leikittelen tosi paljon erilaisilla puikoilla. Mä teen niin kuin tarkoituksella välillä vähän liian isoilla puikoilla. Mun käsiala on aika löysä. Tai en mä tiedä, voisiko sitä sanoa löysä. No oikeastaan se on, niinku, no on se ehkä löysempi kuin tiukempi. Mutta joo, mä jotenkin kuitenkin mulla on ollut semmoinen polta ja halu tulla. Ja mä en oikeastaan käynyt missään käsityömessuilla enkä missään, niitä on nyt suunnitelmissa. Ja tuohon oli lähiseudulle suunnitteilla neularetriittiä. Ja mähän sitten ajattelin, että nyt mennään ihan täysin rohkeilla ja kysyin sieltä, että haluaisiko he ottaa sinne mukaan jossain muodossa näitä mun kasvivärjettyjä lankoja. Ja he sanoivat, että ehdottomasti kyllä. Ja että ollaan yhteyksissä. Mä oon ollut tämän päivän tosi väsynyt. Viime yönä nukkunut huonosti, mutta silti musta tuntuu, että tää on just oikea päivä tälle kuvaamiselle. Ja mä oon tähän nyt kasannut kaikkia mun neuleita, mitä mä oon tehnyt aiemmin. Mulla on jostain syystä ollut tosi iso kutsumus tehdä huiveja. Ja nyt on sitten tehnyt jotain muutakin, mutta yleensä jotenkin olen mä tehnyt paitojakin ja mun kiehtos kauheasti tehdä jotain neulemalleja myös. Katsotaan, sainkohan mä, kun mä söin itteni paidan jopa likaiseksi, mutta mä oon vähän tämmönen ei niin nökönuukaa tyyppi, että en minä ota yleensä paineita kovinkaan herkästä tommosesta, sillä mä ihmettelen, miksi mua on jännittänyt niin paljon tää juttu. Mutta mun päällä on tällainen huivi.
joka on tehty tosiaan 8-värjätyistä langoista. Ja tässä oikeastaan on käytetty vaan niin kuin reikäneulosta sekä oikeaa nurjaa. Mä oon muistaakseni tehnyt tämän 3,5 puikolla, tämän pirtinkehräämän pohjaa. Tää väri ei näy tässä ihan sellaisen, tämä näyttää niin kuin harmaana mulle tuossa näytöllä, vaikka tää on oikeasti semmoinen vihertävä. Yritän tätä nyt käännellä, että jos tää jotenkin tuolta saattaisi äkkiä napata sitä. Mitään muistikuvaa tällä hetkellä musta ei ole, kun tää on aika useita vuosia vanha, että millä väreillä tai millä kasveilla mä oon värjännyt nämä langat. Mutta tää on mun lemppari. Mä oon itse asiassa nukkunutkin viime yönä. Tää oli peiton päällä, kun meillä olikin aika viileä sisällä. Mä en ollut lämmittänyt ja sitten kun tuulee kovasti ja vanha talo, niin se tuntui siellä sitten. Tämä tila, missä mä tällä hetkellä on, niin on tämmönen Peräkylän puoti kautta hoitolatila, missä mä oon tehnyt hoitoja ensisijaisesti. Ja täällä on patterilämmitys ja täällä onkin ihan lämmin. No sisälläkin on nyt lämmitys kyllä, miten sitä sanotaan päällä. No olen mä saanut tuohon paitan jonkun länti, joka paistaa näköjään oikein tässä. Mutta joo, unohdetaan se nyt tässä näin. Se ei varmaan ole joku. Mulla tuli semmoinen tunne, että mä oon tommonen rinnoille syöjä, vatsalle syöjä. Sen verran tuota mummon pehmeyttä. Mä oon sanonutkin aina, että tosiaan, että mummon pitää olla pehmeä. Ja aikoinaan muistan, kun olin pikkutyttö ja sitten mun lähipiirissä oli semmosia tyttöjä, jotka äidit oli tosi urheilullisia ja hoikkia ja kaikkea semmosia ja mummut kanssa. Ja mä aina mietin, että voi kun minusta on niin mukava, kun mun mummo on niin pehmeä. Ja mä oon yrittänyt sillä lohduttaa itseäni, kun on ylipainoa, että mummojen pitää olla pehmeitä ja äitien, että niiden sylissä on mukava olla ja niihin voi sit nojailla ja olla siinä. Ja tosiaan mä en tiedä, tää äsken pätkiä, mä en tiedä tallensiko tää kaikkea, mutta mä katson, jos se niin kerron sitten lisää ehkä toisen kerran, mutta tästä mun mummojutusta, kun mulla on mennyt kaikki uusiksi, eli mä oon tehnyt hierontaa ja hoitoa, mutta kun kaksoset syntyi tytölle, niin sen myötä meni kaikki uusiksi. Ja mä löysin tän takaisin tänne mun rakkauden pariin, eli tähän käsitöiden ja taiteen pariin. Joo, eli mä yritän täältä, jos ihmettelet, että mitä mä touhuan, niin mä yritän näyttää teille. Tää huivi on tosiaan, mä oon tehnyt tän aikoinaan, mä sain semmoisen idean, tuolla on itse asiassa se nauha, niin sellaisen idean, että kun mä soitan rumpua, mä jossakin käyn soittelemassa joskus äänimaljoja ja rumpua, niin että olisi sellainen huivi ja muutenkin käytössä. Ihan tämmöinen vinkki kakkonen, jos joku toinenkin miettii, että kun mulle jotkut ihmiset sanoo, että he ei tykkää käyttää huivia, että kun se on niin tympeä ja he ajattelee, että se on vain yhdellä tavalla niin kuin sidottavissa päälle tai niin kuin laitettavissa päälle. Niin mäpä pyöräytin tänne niin täällä oli itse asiassa, tuolla on sormellekin reikä, niin mä pyöräytin tänne, tuo nyt ei mene kiinni tässä, mutta tämmöiset nauhat ja kun mä liikutan mun käsiä, niin tää huivi avautuu tahissa. Ja se rummulyöninkin tahissa. Mutta siis muutenkin, että jos jossakin on ollut, niin kuin, tää on vähän semmonen, että tää on mulla kyllä vähän joka paikassa. Tänään tää oli kaupalla mulla päällä, kun mulla ei ollut kevättakkia ja mä en ole löytänyt mieluista, niin mä oon sitten kulkenut täällä. Eilen mä rupesin neulomaan, mutta tuli semmonen tunne, että sit tulee tosi paksu villatakki, niin mä ajattelin, että se oli semmonen jämälanka juttu, että en mä tiedä, tarvinko mä sit sitä takkia. Mutta kyllä tuolla nyt kun tuulee noin paljon, niin miettii, että joku vuorikangas juttu voisi olla kuitenkin. Mutta tosiaan, niin joo, eli tämmönen idea tuli. Ja sitten tässä on se, että kun tämän avaa nämä nauhat, niin sitten voi tosiaan sitoa tähän eteen. Ihan niin kuin normaalisti huivin tähän, että ei välttämättä tarvi sitten niin kuin, tiedättekö,
kieputtaa sitä tästä, niin kuin monesti huivi kieputetaan tästä näin, vaan että se laskeutuukin sitten silleen kivasti, kun siinä on tässä eessä nämä laupat. Ja sitten siinä on sellainen vielä, että vitsi, kun mulla pätkii nyt, kyllä nuo yövalvomiset ei sovi yhtään mulle. Tai kellekään ne sopisi. En mä muista yhtään, mitä mä olin sanomassa. No joo, no kuitenkin. Joo, mutta tää on niin kuin, vaikka tää on tämmönen niin kuin ohuenlainen, tosi ohutta lankaa. Mä muistan, oliko tää joku Pirtinkehräämön silloin joskus, kun mä tein tän, niin muistaakseni vielä joku kierrevikainen niin sanotusti tää lanka, mutta se tekikin tästä tosi niin kuin ihanan, koska se on niin kuin elävä toi pinta tosi paljon. Harmi, että se ei nyt jotenkin tässä näy, kun mä sammutin ihan tarkoituksella äsken kattovalon, kun mä ajattelin, että se näkyisi jotenkin, ja se on niin kuin kuitenkin tähän vihreyteen niin kuin vihreämpi. Mutta mä ajattelin, että mä ensimmäisenä nytten pitäisinkin sellaisen, kun mulla on ollut tuolla yhden ystävän puolissa myynnissä joitakin huivia, sieltä osa meni, mutta että mä pitäisin sellaisen huivijakson tässä ja näyttäisin, minkälaisia huivia mulla on täällä ja miten ne on syntynyt ja miksi mä oon tehnyt niitä. Ja sitten seuraavalla kerralla ehkä jotain muuta sitten. Ja sen takia näissä roikkuu, kun nämä tuli ihan just äsken, ja sitten mulla oli semmoinen tunne, että mä kuitenkin haluan, tiedätkö, niin kun nyt just tämän niin kun tehdä. Niin täällä roikkuu tämmöisiä niin kun läppöisiä, kun nämä on ollut siellä tosiaan myynnissä. Mulla on täällä tämmönen, tää on tehty ihan tosta Novitaan, oliko se Wool, 100% villaa. Mä ihastuin tässä huivissa siihen, että on tämmönen vähän pörhönen. Mä mietin sitä, että sitä on pikkusen semmonen, kun tää mikä mulla on tää Pirtinkehräämö, vaikka tää on ihan karstavillaa, niin tää ei niinku pistele. Mutta tästä vähän niinku tulee semmonen, että pisteleekö tää vähän. Mutta mä oon huomannut villasta semmoisen, että mä monesti kun mä neulon, niin mä sitten niin kuin loppukäsittelyssä mä teen sille semmoisen, että mä laitan sen tonne, meinasin sanoa tiskikoneeseen, ei kun, no nyt tää heiluu taas, tää ei pitäisi nojalla tuohon pöytään. Pyykkikoneeseen huuhteluun ja laitan sinne ihan siis niin kuin kylmän veden. Ja siellä niin kuin huuhtelutan ja linkootan, että siihen tulee sitten tämmönen ihana pörhö. Tää nyt on vaan mun juttu. En mä tiedä, onko se nyt oikein, mutta se on vaan tuntunut musta kivalta, että siihen tulee semmoinen, se pehmiää. Niin mä oon huomannut, että jos niin kun viittii tehdä villalle aina välillä sellaisen, niin se kyllä niin kun pehmiää siitä se karkeuskin. Ja tässä on lupiinivärjättyjä lankoja. Ja miksi nämä on eri värisiä, niin näissä on käytetty siis niin kuin eri pH-tasapainoja. Mutta nämä kaikki on lupiinivärjättyjä lankoja koristeena. Mä tykkään tässä huivissa itse siitä, että tämä on niin kuin yksinkertainen. Että tässä ei ole niin kuin mitään ylimääräistä, että tämä on niin kuin ihanaa, paksua, pehmeää villaa. Ja sitten siinä on nämä lupiinivärjätyt langat. Ja sitten mä halusin tehdä tänne sitten näistä langanpäistä niin tämmöiset pienet söpöt yksityiskohdat, eli tommoset letit. Ja tää on kanssa niinku tosi iso, niin kuin näkyy. Että mä yleensä pyrin tekemään niinku huivit jättihuivina, koska mä ajattelen, että mulla on jotenkin ollut semmoinen lohtuhuivi-ajatus, että kun sä kietoudut siihen huiviin ja sä haluat siinä lämmitellä ja sulla on siellä ihanan lämpöinen olla siellä huivin sisässä, niin sulle tulee tosiaan semmoinen. Ja sitten kun mä oon semmoinen huivi-ihminen, että just niin kuin tosiaan viime yönäkin, kun oli kylmää ja sitten mä en jaksanut lähteä hakemaan toista peittoa ja muuta, niin mä sitten huomasin, että mulla onkin siinä sängyn vieressä tää huivi.
niin mä heitin tämän huivin. Ja vaikka tää on tosiaan näin ohut, niin heitin siihen peiton päälle, niin hetkessä lämpeni. Eli kyllä villa on niinku ihan mieletön, mä oon ihan höpönä siihen. Tai tähän. Joo. Nyt mä en muista tätä lupiinivärjätyn langan pohjaa. Se saattaa olla ihan, siis mä jonkun verran sotken myös niin kuin 75/25 seiskaveikkaa tai sit se voi olla ihan Pirtin Kehrämän täysvillaa. Mut joo, tätä oli ihana tehdä. Tähän tuli semmonen oikein semmonen lämpöinen tunnelma, kun mä rakastan perinteitä ja sitten tää oli just tämmönen vähän niin kuin tuli kansallispuku mieleen tästä semmonen, tän nimi on perinnehuivi. Okei. Ja tämmöisen ehkä olisiko 4 puikoilla tehnyt. Tää on aika kuitenkin kohtuullisen paksu toi lanka. Tossa tai tommonen niin kuin ihana toi Novitan lanka. Kuti, mikäs mun nyt alkoi kutituttelemaan. Sitten mulla oli täällä on täällä vähän jotain muutakin kuin. Mies mä sen laitoin? Mulla oli se täällä. Tässä. No ennen kuin mä aloin värjäämään uutta erää noita kasevärelantalankoja, niin mä olin vähän niin kuin päättänyt, että no niin, anteeksi, joo, siis mä laitoin nyt älä häiritse tilaan ton, koska siellä pukkaa viestiä koko aika näköjään, niin se sitten alkaa plimpattelemaan teillä. Joo, niin mä päätin silloin, että mä teen pois ne niin kuin kaikki vanhat kasevärjätyt langat ja sitten vasta anna itselleni luvan niin kuin ostaa uusia lankoja ja värjätä niitä. Ja sitten kun mä oon vuosia värjännyt lankoja ja sitten mulle tuli semmoinen tunne, että jotenkin ensin silleen tosi vahvasti, että kyllä se langa nyt pitää villaa olla, että se niinku tavallaan niinku, jotenkin itse arvostan sitä, että se on puhasta villaa niinku tietyllä tavalla enemmän. Mutta sitten kun mulla on tosiaan tuossa noin pienet noin mummun kullat, niin sit mä oon nyt ruvennut miettimään paljon, että olisi se lanka kuitenkin kiva, että sen voisi pestä koneessa. Ja sen takia mulla on myös tuossa, mä näytän niitä sitten toisella kerralla tossa, mutta siinä on 75/25 villapolyamidilankaa muun muassa. Ja mun mielestä nämä langat, mä jossain vaiheessa värjäsin aika paljon niin kuin lauria ja sitten seiskaveikkaa. Ja sitten kun niin kuin mä sanoin, että mä jonkun verran sekakäytän, eli mä aina sanoin, että mä suosittelisin kasevärjätellä langalle käsinpesua. Mutta tosiaan teen itsekin sen semmoisen konesuihkautuksen aina. Ja tämä huivi on tosiaan tehty semmosista jämälangoista, niin kuin muutenkin. Mä tykkään käyttää monenlaisia värejä. Kasvivärjätyslangoissa on ihana se, että ne sointuu tälleen toisiinsa, että ne ei koskaan niin kuin tietyllä tavalla hyppää sieltä liiaksi. Ja tänne alareunaan mulle tuli tosi vahva tunne, että mun täytyy niin kuin pintakirjailla kaislaa. Ja nämä on hyvin villisti tehty tänne, mutta jotenkin tuntui se, että se järvikaisla kutsui niin paljon, että sitä halusin sitten tähän huiviin tuoda. Ja mä huomaan, että mulla on tosi paljon luontoteemaisia. Ja tää lanka on tosiaan sen verran paksumpi, että mä sanoisin, että tää on varmaan seiskaveikkaa ja sit sitä lauria ja niitä, että tää on varmaan tehty kans jollain 4 puikolla. Et silleen tunnen käteen, että on vähän niin kuin toi äskeinen perinnehuivi. Mut joo, tällainen huivi olisi sitten täällä syntynyt. Ja tää ei ole ihan niin iso kuin toi perinne, mutta ei tää niin kuin mikään pienikään huivi ole. Huomaan, että täällä on joku virhekin, minkä mä oon korjaillut tuolta sitten, mutta että nyt mä saan karvoja tästä
tai siis villan. Niin mä oon sitä mieltä, että käsityöhön kuuluu se käsityöleima. Että sen ei kuulu olla täydellistä, kunhan se on sillä tavalla käyttökelpoista. Ja mä toivoisin, että enemmän niin kuin tehtäisiin käsitöitä ja arvostettaisiin niitä ja käytettäisiin vuosia. Ja jossain vaiheessa mietin, että onko kannattavaa tehdä myyntiin, kun niille tulee kuitenkin hintaa aika paljonkin. Mutta sitten mä tulin siihen tulokseen, että löysin tuolta yhden langan. Siihen tulokseen, että mun ajatus käsityöstä on aina se, että se on niin kuin pitkäaikaisen käytön tuote, eli kestävän kehityksen tuote. Eli sen ei kuulukaan olla mikään semmoinen, että sitä pitää arvostaa sitä käsityötä. Okei, tällainen oli Kaisla-huivi. Ja en edelleenkään muista. Mähän käytän monenlaisia tuoksuvatukkaa, kanervaa, tuolla saattaisi olla vähän kurkumaakin seassa. Saatan heittää joskus mausteitakin, niin kanelia tai jotain, jos on niin kuin jäänyt, sitten tulee tuommoista punertavaa. Sipulinkuoria, mesiangervoa, koivua. Siis käytän kyllä ihan siis niin kuin todellakin. Nyt on vähän sit alkanut kiinnittää siihen huomiota, että laittaisin ylös. Taas mä keinuttelen teitä, anteeksi. Mutta en nyt viitti aloittaa alustakaan tätä. Joo. Sitten mulla on täällä tämmönen, voiko sanoa onneton kappale. Mä halusin tehdä hattarahuivin. Ja tämä huivi oli alun perin vaalean punavaalean sinivärinen, jossa oli käytetty tosiaan lupinivärjättyä lankaa. Ja se pikkusen kuultaa täältä läpi tästä väristä, mutta mä kuitenkin päädyin heittämään tämän sitten vihreäseen liemeen. Tää on ihanasti, siis tässä on, niin kuin näkyy, että villa, niin kuin mä teen tosiaan sen semmoisen, en pesuun, mutta semmoisen huuhtelun. Niin se niin kuin kevyesti huopuu ja siihen tulee tommonen ihanan pehmeä pinta, en tiedä näkyykö se. Mutta tässäkin on varmaan niin kuin monenlaista lankaa, todennäköisesti just koska mä pääasiassa ostan ne Pirtin kehräämön tai sitten ton seiskaveikan. Ja tämän huivin malliajatus on sellainen, että tätä voi pitää toki harteillakin, että tämä on kuitenkin, niin kuin mun huivit yleensä mä tykkään, että ne saa aika isoja. Paitsi kohta näette tosi pienen huivin. Ja täällä kun on tää kapeampi tää pää ja sitten täällä on leveämpi, niin sitten tätä pystyy silleen, että siitä ei tule sitten niin kuin ahistava, kun sitä kieputtaa. Sitten mä näinkin, että jollain joku oli tehnyt kanssa tämän tyyppisen ratkaisun. En nyt muista, mä oon ihan hirveän huono painaa mieleen, mä vaan nautiskelen tästä. Ja tätä voi sitten muokkailla tai laitella, mä huonosti heitin tän tähän näin, mutta miten haluaa. Ja täällä tuli taas tää mun letitysinto, kun mä jotenkin tykkään, että niissä on jotain yksityiskohtia ja jotain sellaista erilaista. Niin sitten ihan tietoisesti, kun on neulonut tätä, niin on sitten jättänyt langan päitä pidemmälle tuolta, kun on aloittanut jonkun toisen langan. Ja sitten ne sieltä muistaakseni lisäsinkin vielä sitten tasapuolisuuden nimissä tuohon vähäsen sitten. Joo, tää oli tämmönen, että mä olisin niinku itse ensin ajattelin, että se hattara oli kiva, mutta sitten jotenkin se alkoi niinku näyttää likaiselta. Ja tää näyttääkin niinku peikeltä tää. No voi että tämän valon kanssa, mutta siis niin kuin, joo. Et pikkusen tommonen mintuun vihertävä on toi vihreä ja sitten semmonen peike on sitten toi vaaleanpunainen osio, mikä oli. Ja siinä tosiaan valkoistakin oli. Tykkään enemmän itse tällaisesta luonnonvärisistä kuin sitten ihan villeistä, mutta välillä tulee kyllä siis semmosia villeyspuuskia, että jotain. Ja tää on myös tosi paksu, että tää on varmaan tosiaan, niin kuin sanoin, että varmaan elkkupuikkosilla tehty.
Ja mä oon tähän virkannut tuohon reunaan sit vielä. Mä monesti saatan niin kun huivin reunat jostain syystä huolitella virkkaamalla. No sitten mä oonkin tehnyt seuraavana sit jossain noitten jälkeen niin sit tämmösen. Mä oon kyllä tehnyt siellä välissä pari muutakin huivia. Mulla oli semmonen, mä voin yrittää muistaa laittaa tähän semmonen kuin ruusutarha. Se on lähtenyt jo omaan kotiin. Ja sitten on semmonen kuin enkelihuivi. Ne on kanssa omia malleja. Ja sitten tein yhden semmosen violetin ison huivin yhdelle ihanalle ihmiselle, joka halusi semmosen violetin huivin. Mut sitten on tää viljahuivi. Tää on iso. Tää on niinku, mä voin laittaa näistä kuviakin, jos mä saan tai osaan laittaa tonne, koska mä oon kuvannut näitä sitten niinku enemmänkin päällä ja muuta. Ja tää on kanssa syntynyt ihan siis tehessään sitten ja kasvivärjätyistä langoista. Tuo ruskea lanka muistaakseen on kyllä ostolanka. Se on semmonen kanelisävy. Mutta nämä muut on sitten ihan itse värjättyjä. Tuoksuu muuten kanelille, että voi olla, että on itse värjännyt. Joo, mutta tosiaan syntyi tämmönen viljahuivi. Mä tykkään tästä kyllä ihan hirveästi. Mä oon nyt vasta laittanut tätä niin kuin esille. Ja tää on ihana myös kesällä, koska tää on ohut. Mä oon todennäköisesti tehnyt tämän 3 puikoilla. Ja lankana tässä todennäköisesti on, olisiko nalle? Mä luulen. Novita nalle ja sitten varmaan joku pirtin kehrämä. Tää oli niin hauskasti tää yksi kohta huopunut tästä. Se teki tähän semmoisen oman sävyn, kun se oli tullut vähän erilainen se. Et niin kuin mä tykkään justiinsa, että leikkiä, että ei tarvi aina olla, tiettäkö, niin kuin just sitä samanlaista tai jotain, että vähän se voi sotkea. Ja sitten kun kiinnittää vaan huomiota pesussa ja noissa, että sitten ne niin kuin kulkee vähän samassa matkassa. Ja huivista mä ajattelen silleen, mä haluan jossakin kohti tehdä huivikoruja. Että huivi voi pukea niin eri tavoilla, että kun meillä on tämmöinen kuvitelma, että me puettaisiin huivi aina niin kuin vaan samalla tavalla, että aina vaan just se hartiajuttu, niin kuin nyt kun mä näytin tästä mun rumpuhuivista, että tässä on ne nauhat. Mutta sitten niin kuin huiviahan voi tosiaan käyttää kaulassa, näin päin. Tai sitten sen voi laittaa muun muassa niin, että se laittaa niin kuin tästä. Mä laitan teille kuvan, kun mä oon laittanut pari huivia silleen, niin kuin, että sitten jos laittaa tänne huivin tai tuon. Että sitä voi käyttää niin silleen, että ei se ole vaan pelkästään se yksi perinteinen huivikäyttöjuttu, vaan huivia voi tosiaan. Ja sitten jos olette katsonut muun muassa Outlanderia, niin siinähän niin kun ne kieputetaan selän taakse. Niin mulla on jotkut tommoset huivit, missä on pitempi tää reuna, niin ne on niinku kätevä. Toki mä oon niin iso ihminen, että mulla ei mene nämä, mutta jollain pienemmällä varmasti menisi tämäkin. Että näitä voi tosiaan laittaa, että ei ole mitään niinku sääntöä, että miksi niitä ei voisi pukea jotenkin eri tavalla. Ja sitten tosiaan niinku käyttää vaikka ihan jalkojen lämmittimenä, jos on viileitä ja vaikka laittaa lanteillekin. Mun pitää yksi huivi käydä kattoo hetki. Apua tätä, kun tää keinuu ihan oikeasti. Mä muistin yhtäkkiä, että mähän oon tehnyt, tää oli mun mielestä ihan kotikullan lanka. Siis mä jouluaikaa ihastuin ajatukseen, että punainen huivi. Ja tää on kyllä varmaan kans tehty 4 tai 3 puolosen puikoilla. Tää on vähän tuolla reissussa. Täytyy vähän katsoa, mutta tää on tämmönen iso huivi kanssa. Ja tää on kans tehty ihan oikea tää nurjaa ja niinku leikitelty sillä ja tehty niinku tää huivi niinku ylhäältä alas ja sitten vähän täältä sivustakin sitten otettu, nostettu silmukoita ja toisesta sivusta ja sitten hapsua. Ja mä en tiedä, katsotaan kun siis tää nyt kyllä menee liian
vaaleeksi. Siis tää on semmonen tummanpunainen sellainen. Mietin, että saisinko mä jotakin varjoa tähän, että tää niinku ei se tuolta kun tulee ikkunasta. No joo, mutta tää on siis semmonen, mä laitan siitä kuvaa, jos se näyttäisi, mutta siis semmonen, mä ihastuin tähän väriin. Tää oli jotenkin niin ihana semmonen. Ja tämä on varsinkin pukenut just silleen niin kuin eri tavalla ja näytän sen, että mitenkä se voidaan pukea. Ja tässä huivissa on kiva se tosiaan, että tää on ihan konepestävä huivi, että voi 30 pestä. Et siinä mielessä nämä tämmöiset langat joskus on niinku, joita ei ole kaseväriä, että ne on ihania. Mutta tää lanka oli mulle semmonen, että tää oli niinku ehkä sellainen, tää niinku, vähän niin kuin toi perinnehuivinkin lanka, että kun tää ei ole, niinku, tää ei ole ihan tasainen. Että tää väri on vähän semmonen, niin kuin näette, semmonen, että se ei ole ihan tasainen. Niin sen takia mä värinen niin kuin hyväksyin sen, koska mä jotenkin siis, jos on semmonen ihan niin kuin, tiedättekö, latte väri, mäpä otan tosta yhden, mä näytän. Mä oon joskus tehnyt tämmösen, anteeksi kun toi heiluu, mutta nyt en kyllä tosiaankaan aloittele alusta ja vauhdikas eka jakso heti. Niin, siis tää on sinänsä ihanat nämä kaikki värit, joo. Mä aikoinaan ihastuin tämmöisiin väreihin. Tää on kanssa, mä oon tehnyt omana maalina, eli tässä on poncho. Ja sitten täällä on tämmönen hame. Ja tää nyt menee vähän ohi huivijuttujen, mutta siis niin tää on siis totta kai tää on ihana tälleen. Mutta jotenkin mä vaan tykkään siitä, että se väri ei ole niin, tiettäkö, semmonen, siis eihän tässä näytöllä edes näytä sille, mutta ne on semmosia vähän niin kuin latteita, kun ne on teollisia värejä, niin ne on niin kuin erilaisia kuin kasevärjätyt. Niin mä tykkään enemmän kasevärjätyistä väreistä ja mä tykkään siitä, että vaikka ne vähän haalelisikin, mutta esimerkiksi justiinsa, jos ajatellaan, niin kun tää on monta vuotta vanha, mä en ole huomannut mitään haalenemista tässä. Villatuotteita ei pestä yhtenään. Samaten kuin mun mielestä niin kuin tämän Kaisala-huivin langat, ne on varmaan about ehkä 5 vuotta vanhoja. Ja aika lailla, tiettäkö, samoissa väreissä, mitä niin kuin on ollut alkujaakin. Että en mä nyt ajattelisi niin, että vaikka sanotaan, että toki jos sä nyt sitä yhtenään pesee ja muuta, niin voihan se olla, että se hailakoituu, mutta jos sä niin kun peset jotakin sun muutakin vaatetta tai jotain semmoista, niin kyllähän niissäkin niin kun värit ajan myötä kulahtaa, että ei se sillä tavalla kuitenkaan. No sitten tietysti kun mä kuvittelin, että tulee semmoinen tunne, että olenpas mä tehnyt huiveja, no mutta ehkä se haittaa. Tässä kun kerran tämmöisessä ohjelmassa ollaan tai ajatuksessa täällä, mä kehrään koirankarvaa. Tässä on Newfoundlandin koirankarvaa ja mä oon rakastunut siihen Newfoundlandin koirankarvan lämpöön tai yleensäkin koirankarvan lämpöön. Se on niin kuin lämpöisen koiran heittäisit päälle, kun sä heität. Mä en tiedä, mä en koskaan oikeastaan ole hirveästi tämän huivin niin kuin, ajatuksesta tykännyt. Siis tästä, no, joskus tulee tehtyä huteja. Mutta mä ajattelinkin, että mä ehkä nyt pikkasen muokkailen tätä ja laitan lisää tää on tämmöistä ihanan pörröstä ja se pakkasella se oikein nousee pystyyn toi. Ehkä mahdollisesti lisään siihen niin kuin lankaa ja teen siitä peiton tai jotain. Et siis tää on ihanaa tää koirankarvalanka joo tässä, mutta en mä tiedä kuka tänne meni tätä valkoista pitsiä laittamaan. Että
Joo, aina ei voi onnistua, ei edes joka kerta. Mutta joo, itse kehrättyä koiran karvaa ja sit oiskohan jotain pirttiä tuo kuvio, mutta näytinpä nyt tollaisenkin tähän. Nyt mulla on sitä koiran karvaakin silmässä. Joo. No, sitten mä rohkaistuin menemään titityyhyn. Mulla ei ole mukana sitä, mä näytän ensi kerralla sen sitten noita paitoja. Mutta vaikka mä teen huiveja paljon, niin kyllä mä teen paitojakin, eli tää menee sitten ensi kertaan. Mutta ostin arvettaa ja mä tykkään langassa siitä, että se on vähän semmonen karkea. Ja mua jänskättiin se arvetan, että kun se on semmoista aika liukasta mulla. Kamala kun nyt karve. No, mutta sitten kuitenkin mä tosiaan niin se ihastuu siihen väriin. Mä näytän sen tosiaan ensi kerralla, enkä näytä nyt tällä kertaa niin kuin mitään työtä, mikä olisi kesken, koska mulla on vaan sellaisen villa takki tällä hetkellä kesken. Mä oon vähän huovutushommia tehnyt. Mutta tosiaan kun mä tein sitä paitaa ja mä tuskailin sitä ja musta tuntuu, että mä en tiedä, että siis siitä tuli tosi kivaa. Mä tykkäsin siitä mallista. Mä ajattelin, että mä laitan sen myyntiin, mutta sitten mä kuitenkin ajattelin, että ei, tää on mulle, että tää on ihan mun näköinen. Ja vaikka mä aina ajattelin, että mä tykkään petrolista. Mutta sitten mulla tuli siinä tehdessä semmoinen tunne, että mä haluan tehdä jotain muuta välissä. Ja mä oon menossa elokuussa keskiaikamarkkinoille tänne Viitasaarelle. Ja sit mä ajattelin, että mulla on jotenkin visioitu päässä semmonen, mulla oli koiran karvaa, lankaa pyöri siinä tämmöistä ruskeata ja sit oli vielä niin kuin jäänyt Novitan sitä vuulia. Ja tää nyt on tämmönen unisex, mutta mä jotenkin näin tän niin kuin miehen kaulassa, että jotenkin tuli semmonen viikinki fiilis. En laita tätä kiittua takaa nyt. Mutta tuli semmonen niin kuin viikinki ajatus tästä, että vähän sellaista tai vähän semmoista rock-henkistä tai hip-hop tai hippi tai jotain. Siis, mutta kuitenkin semmoinen erilainen ja miksei naisellekin, niin kuin ihan kiva. Just vaan tämmönen niin kuin kaulan alueen lämmitin. Ja tästä nyt ajattelin kyllä lähteä vähän sitten vielä kehittelemään tätä ajatusta ja tekee ehkä useammankin ja vähän mietin, nämä on nyt ollut täältä, että mä oon solminut vaan näillä nauhoilla tuolta niskasta, mutta mietin, että jos laittaisi ihan napin tähän, niin, tai jonkun, en tiedä onko se nappi vähän hankala, no ei se nyt oikeastaan ole hankala laittaa tonne, ei sen hankalampi kuin tuo nauhatkaan sitoa, tai joku hakanen tai joku semmoinen. Mutta siis jo tiedätte sen tunteen, kun nyt täällä alkaa näköjään hämärtääkin vielä. Mutta kun tulee semmoinen, niin että sä teet jotain työtä ja sitten sulle tulee semmoinen, että ai, että olisi ihana tehdä jotain muuta väliin. Niin tää oli semmoinen välipalaneule. Semmoinen tosi nopea, kiva ja semmoinen. Ja mä tykkään rouheista. Ja tähän tuli just sitä semmoista rouheutta, kun mä tein tätä, teekö mä tämän yksi nuuriin ajatuksella niin kuin jossain määrin ja sitten ihan oikeeta eestakaisin. Niin mut joo, tällainen välipalaneule. Ja on varmasti lämmin. Ja tää ainakaan, tällekin mä tein sen semmoisen, että mä käytin tämän koneessa, että tää on vähän huopunut. Mutta mä tosiaan tykkään siitä, että se on vähäsen niin kuin tälleen kun laittaa tämän kaulan, niin ei tää tunnu silleen, että pisteli sitä kutittaisi. Vaan tää on ihan tosi lämmin ja ihanalta tuntuu ja hoitavalta tässä. Joo, tämmönen minihuivi. Sitten tämä halusin jättää nyt tähän viimeksi. Oho, mulla on täällä näköjään vielä lankakin tossa. Tää on nyt tehty sitten, olisikohan 2,5 poikoilla.
Tää on kanssa tehty ihan siis silleen, niin kuin mä monesti neulon. Aha, enpäs niin pöytää taas. Ihan semmoisella intuitiolla. Eli mä aloitin ihan täältä alhaalta muutamalla silmukalla ja sitten mä oon lisännyt ja sitten mä teen lisäykset välillä tullut semmoinen tunne, että pitää tehdä vähän jotain kuvioa, tuommoista pitsineuletta. Ja kun mä tein tätä, niin mä koko aika mietin, että mä en kyllä tykkää sinisestä. Mä en ole oikeastaan koskaan tykännyt kauheasti sinisestä. Mutta tässä valossa tää ei näy. Mä laitan sen tosiaan kuvan tuolta, kun mä oon niin kuin kuvannut tämän paremmin tuolla. Mutta siis tää on semmonen hyvin hailakan sininen, semmonen niin kuin mä sanoin, että on niin kuin kesäusva, niin kuin kesäyön ilta, että semmoinen kun usva nousee järven pinnalta, niin semmoinen ihanan vaalea väri. Ja mulla tätä lankaa, mulla on vielä muutama kerätysvyyhti. Tää on 75/25 täysvillaa. Olikohan vielä supervassia muistaakseni, että voi myös konepestä. Tarkistan senkin vielä. Tuossa mun mielestä oli supervassia se villa ja tosiaan sitten siinä oli oliko siellä sitä pölyamedia, kun mä sanoin, että täysvillaa? No joo, no mutta mä katon sen sitten. Mä en yleensä niin kuin silleen, mä koen, että mä oon vähän semmonen lankasoppaali, että ai tää tuntuu niin kivalta, niin mä voisin tätä ostaa. Mutta mä oon tosiaan itse värjännyt tähän langan ja mä tykkään tässä langassa myös siitä, että tässäkin, että tää ei ole niin kuin tasainen tää langan väri. Ja sitten tää on, kun tää on itse asiassa marjavärjätty. Isotumepihlaja ja aronia, niin täällä on sellaisia, mä en tiedä näkyykö, ei ne varmaan näyttäisi. Mutta tässä on semmosia niinku violetteja, länttilöisiä, mikä mun mielestä antoi tosi kivan semmoisen oman, mutta ei kuitenkaan sille, että ne haittais missään, että kukaan nyt alkaisi katsoa, että onko se jotenkin läntin saanut tuohon kuiviin. Ei, taas mä heilutan tää pöytää. Mut joo, tää pitäisi varmaan vielä käsitellä, mutta tää on myös tämmönen tosi pitkä täältä ja tätä voi tosiaan sitten kieputella joko kaulalle tai harteille. Tää näyttää tässä ihan ainakin mun näytön kautta. Katsotaan sitten kun mä teen, että tosi tummalta. Mutta ei tää oikeesti oo. Mutta se on tosiaan se on näissä kasevärjätyissä niin hauska. Nyt tässä näyttää ihan sinertävältä vielä kun katsoo. Jännä. Että se tosiaan elää se väri. Se on aina vähän eri väri. Ja tästä mä mietin, että jos joku eksyy tätä kattoo, tätä mun juttua, niin mä mietin sitä, että haluaisitteko tästä neulemallin? Tuntuisiko tää siltä, että tätä viittisi niin kuin tehdä? Niin mä ajattelin, että jos jostakin tulee näistä mun neulesta joskus semmonen, että ai, että toi olisi kyllä kiva, että mistä malli, kun se malli on tosiaan täältä, niin hihkaskaa, niin mä katon, jos mä tekisin siitä neulamallin. Joo. Mutta tällainen. Ja tämän huivin nimeksi tuli tosiaan kesäyön ilta, kohan mä laitoin usvainen ilta. Joku sellainen. Löytyy tuolta, mulla on semmonen kuin luonnollisesti Art et Design. Mä pitkään mietin sen nimeä, kun mulla on yritys sun tähden. Mutta mulle luonto on niin kuin monella tapaa tärkeä. Mä oon aikoinaan kemikaaliyliherkistynyt ja sen kautta mua on alkanut kiinnostaa luontotuotteet yhä enemmän. Mä oon saanut niistä avun monella tavalla ja sitten mä oon rakastunut sitten niin kuin siihen, että sieltä luonnosta saa kaikkea. Ja siksi niin kuin tää kasvivärjääminen ja se semmonen, tiettäkö, semmonen ilo siitä, että ihana, vitsi tästä tuli ihanan värinen tai joo, siis se on jotenkin niin mulle semmonen. Ja sitten se ajatus siitä, että tiettäkö, että se ei, kun mulla on jotkut langat, jotka on teollisesti värjättynä, aivastuttaa mua ihan hirveästi. Ja mä oon välillä miettinyt, onko mä tulossa villalle allergiseksi.
Mutta sitten mä oon tajunnut, että se on se väri niissä. Ja mä oon kuullut muiltakin tätä samaa. Niin sit mä oon ajatellut, että mä haluaisin jotenkin, että mun lapsenlapsetkin sais pukeutua niinku tämmösiin kasvivärjättyihin juttuihin. Tai sitten ihan niinku värjäämättömiin, mutta että mielellään niin. Ja sen verran vielä tästä näin, piti sanoa tästä huivista, että tähän ei mennyt lankaa. Mä en ole punninnut tätä nyt. En mä punninnut mitään noista. Pitäisi varmaan punnita teille sitten joku. Mä huomaan, että moni punnitte. Mutta siis varmaan joku 60 grammaa. Korkeintaan 70 grammaa. Ja tää on tosi semmonen niinku kevyt. Ihana kesäinen. Ja mä rupesin miettimään, että mulla löytyy tätä samaa ohut. Elikkä tuota samaa, mitä siinä huivissa oli, sitä sinistä. Siis tää näyttää ihan violetilta tästä nyt. Mutta siis mä oon yrittänyt ottaa sitten sinne sivustolle ne kuvat niinku oikeet. Ja niitä tulee koko aika lisää. Ja mulla verkkokaupan perustus on tuossa päällä. Nyt löytyy luonnollisesti Art. Mä laitan vaikka tuohon alle sen osoitteen. Löytyy sivustolta, siellä ei ole verkkokauppaa, siellä on vaan niinku esittelyssä tuotteita, eikä ole lähellekään kaikkia vielä. Mutta mulle tuli vähän ongelmia sen sivuston kanssa, niin mä nyt vähän tässä mietin, että perustanko mä toisen, mutta nyt kun mä oon tämän päivän yhden toisen sivuston kanssa vähän niin kuin siellä pyllertänyt, niin sitten mulle kuitenkin tuli vähän semmoinen olo, että no en mä tiedä, että pitäisikö mun sittenkin pysyttäytyä. Siinä se on helppo käyttää se toinen sivusto, kun mä en jaksa tämmöisen käyttää aikaa, kun mulla on niinku, mä tykkään tehdä niinku näitä. Joo, eli tää on aika keltainen oikeesti. Mä nyt keiluttelen tätä, jos tää nyt vähän niinku näkyis. Niin tätä löytyy. Ja kerät on 45-50 grammaa näissä. Ja sitten löytyy tämmöisenä vihertävänä. Tää on vihreämpi taas, kun tuossa näytössä näkyy. Ja sen ehkä näkisikö sen näin, kun tässä on sitten tämmönen, niin kuin, no tää näyttää ihan harmaalta, vaikka se on harmaa vihreä. Mutta tässä näkee nyt rinnakkain. Niin kuin. Ja nämä on nyt sitä samaa lankaa tosiaan, mitä tässä kesäyön semmoista ohutta. Ja ihanaa pehmeätä mun mielestä. Ja nämä niin kuin näissä harvemmin tulee ihan täysin samansävyisiä. Pari voi tulla aina ja sitten on, niin kuin, on eri. Mutta varmasti löytyy niin kuin 2, jos tarvis niin kuin tehdä huivin. Niin nämä on silleen, että nämä on... Kato, mitä mä olin sanomassa? Pihlajan värjättyjä. Pihlajan lehtivärjättyjä. Ja sitten kun tää on sipulivärjättyä ja sitten siinä oli sellainen seassa kanerva ja sipuli. Niin sitten kun sitä on jäänyt sitä kellertävää, niin mä oon sitten laittanut sitä tähän pihlajaväriin, jolloin siitä on tullut sitten tommonen ihana vihreä. Joo. Tämmöisiä on täällä nyt. Ja sitten tosiaan, minä vaikka sitten ensi kerralla kerron noista muista, mutta näitä nyt on jonkun verran, ei paljon, mutta jos nyt sulle iski semmonen, että olisipa ihana tehdä tosta jotakin, niin laita viestiä, niin katsotaan, jos löytyisi sulle sitten tämmönen setti on näitä värejä nyt täällä tästä langasta. Ja tää on tosiaan, mä varmistan sen, mutta mun mielestä tässä oli Superwash 75 villa ja pölyamedi. Jos mä väärin muistan.
mutta mä varmistan sen teille. Mä oon varmaan kirjoittanut sen verkkokauppaan. Näin mä muistelisin, että se on. Eli tarkoittaen sitä, että tää on konepestävä. Ja senkin takia niin semmoisella, jotka ei jaksaisi aina virutella ja kesällä kun voi hikoilla ja muuta, niin sitten puikot suositus tässä oli mun mielestä 2-3. Joo. Mut sellaisia. Kamala kun mä väsyttää. Silmät on pysynyt auki. Mutta nyt tästä tulikin tosi pitkä jakso. Mutta mä halusin tähän loppuun vielä kertoa semmoisen tarinan tästä mun neulomishistoriasta, kun meillähän ei silleen, mun äiti ei oikeastaan neulonnut, mutta mun tätit on kaikki neulonnut ja mummut ja kaikkia. Mulla on niinku ollut jotenkin ihan hirveä polte jo niinku nuoresta siihen neulomiseen ja tekemiseen. Mutta sitten jotenkin sitä ei silloin, sitten kun äiti ei neulonut, äiti ei sitä sillä tavalla arvostanut, että kaikki mun kummitätit ja kaikki neuloja, mutta mä aina niinku ajattelin, että mä sitten joskus vielä. Ja sitten mulla oli mä muistan, että mä olisin ollut joku yläasteella, olisiko mä 8-luokalla ollut, niin siihen aikaan oli semmoinen kauppa kuin Tenna täällä. Ja siellä Tennassa oli semmoista melerattua, semmoista vähän rouheeta, ruskeavalkoista lankaa. Se oli vyyhdeellä. Mä olin aivan niin kuin, en kestä, tää on ihanaa ja saanko tätä, ostatko äitiä? No äitipä osti sen, vai sainkohan mä mummulta rahaa, en muista, mutta siis ihana oli se lanka, mä muistan se aina. Ja siihen aikaan, niin kun se on ollut tätä tämmöistä kasari-ysäri vaiheessa, on paljon niin kun vaatteita, kun on tehnyt itse. Niin muistan, kun mä tein semmoisen neulepaidan, se oli aika paksu ja paksu lankakin. Ja semmoinen, kun siihen aikaan oli muotia niin kuin lepakkohihat ja mulla on yksi semmoinen malli, minkä mä haluan tehdä neuleohjeeksi, missä on semmoinen just tämmöinen meidän isojen tyttöjen semmoinen oikein istuu kivasti. Niin se oli niin jännä, kun siis mä jälkeenpäin, mä muistin sen vasta ihan tässä pari päivää sitten sen, niin paksu paita ja kaikin puolin semmoinen, siis en muista kyllä yhtään, että ei se nyt varmaan niin kuin akrylia ollut, mutta onko se ollut puuvillaa tai villaa, mutta se, että olkapäät, niin sinne tehtiin semmoiset nauhat niin kuin tänne, että olkapäät jäi paljaaksi. Ja mä mietin sitä, että mulla oli semmoinen puuvilla hame, semmoinen pitkä. Mä oon aina rakastanut pitkiä hameita ja nyt haaveillut taas semmoisesta villahameista. Niin se oli niin jännä, tai tavallaan siis se muisto, kun mä muistan sen, että sitä piti olla vähän semmoinen naisellisempi ja sitten kuitenkin niinku semmoinen paksu. Mutta se niinku, että olihan mulla joskus kuuma varmasti se päällä, mutta mulla ei silleen ollut kuuma se päällä. Se niinku jäi mieleen, että ei se niinku mitään muovia ole se lanka voinut olla, koska mä en ole niinku ollut kuin pussissa, vaan se on hengittänyt. Mutta jännä, mutta sitten mä tein silloin kanssa, mä muistan, oli Irvinin tuo konsertti tuossa Keiteleellä pikkukylällä ja mentiin sinne ja sitten mä neuloin semmoisen aniliinin punaisen, just tämmöisen lepakkohihasen tuon villapaidan. Ja se oli semmoinen pitempi malli, se oli tuohon polvien yläpuolella, vähän niin kuin mekko. Mulla oli sitten semmoiset trikoot jalassa ja minä aina muistan sen, että kuinka onnellinen mä olin siitä, että mulla oli niitä itse tehtyjä ja sitten kun kaikki aina ihasteli niitä, että voi miten ihania ja kaikkia. Ja sitten jossain kohti mulle tuli semmoinen tunne, niin kuin, että kun mä neuloin jossain kohti semmoisia pitkiä sukkia ja kaikkea, sitten mulle tuli semmoinen tunne, että
mä en oikein niinku, että mä en ole hyvä neulomaan. Muistan, mä tein joskus miehelle, tein joululaheskin semmoisen, missä oli poroja semmoisen paijan, se tuli vähän liian iso ja sitten se vuosien päästä, kun se oli vähän itsekin isontunut, se löytyi, niin se tykkäsi siitä ihan kauheasti. Mutta mä tein silloin kaikki säärystimet ja semmoinen, siihen aikaan oli semmoisia niinku kaulurihuppujuttuja, mitä laitettiin, niin semmoisen neuloa itse ja kaikki, mutta että sitten tuli niinku vuosien kuluessa sitten jossakin kohti tuli semmoinen tunne, että mä en ole hyvä enkä taitava siinä neulomisessa, että mä en ole niin, että mä en osaa mallista. Ja siis itse asiassa mä osaan tehdä mallista. Aika monestakin, en mä tiedä, osaanko mä kaikkein vaikeimmasta, kun en mä koskaan niinku, tai aikoihin tehnyt mitään siis sellaista. Mutta se jotenkin se, että mulla oli sellainen niinku tunne, että mä en osaa tehdä, kun mä en tehnytkään niin kuin muut tekee. Ja se vei mut pitkäksi aikaa sellaiseen kohtaan, että mulla oli semmoinen tunne, että mä en niin kuin halua neuloa enkä tehdä mitään, että mä aina aloitin, mutta sitten ne jäi kaikki kesken ja mulla on niitä nyt aina varmaan pitkin matkaa ollut niitä aloitettuja keskeeräisiä töitä. Mutta nyt mä vasta olen tajunnut sitten joskus viimeisenä vuosina sen, että se juttu oli se, että niin kuin mun kuuluu tehdä ne mallit itse. Että se ei ole se mulle se niin kuin mallia tai ohjetta seuraaminen ei ole se juttu. Mä tykkään tehdä kyllä kirjoneuleita toisten mallista ja semmoista, mutta mä tykkään ihan hirveästi tehdä ihan niin kuin vaan silleen justiinsa niin kuin rentoutuaksi. Mä oon aina sanonutkin, kun mä oon niin kuin itse hoitaja, että niin kuin kaikki on hoitoa, kaikki on hyvinvointia, neulominen on hyvinvointia. Jos sä teet sen silleen, että sä rakastat sitä, että susta on ihana tehdä sitä ja se on sulle semmoinen, niin se on hyvinvointia. Sitten jos siitä tulee pakkopullaa, niin eihän se enää mitään hyvinvointia ole. Mutta joo, sellainen niin kuin, että mä jotenkin kauhean semmoinen, mä en jaksa tehdä niin kuin neuleita, niin kuin esimerkiksi jos villasukat on mulle semmoinen, että siinä on aina se sama, että siinä pitäisi olla aina joku idea, joku juttu, miksi mä haluan tehdä sen jotenkin eri tavalla. Nyt mä tein kesäsukkia tästä langasta, just mä tein yönsukat niin kuin nimeltään ja sitten tein aurinkosukat, niin kuin tein pitsisukkia. Ja meinasin niistä tehdä sitten neulamallit, mutta sitten mä kuitenkaan en ainakaan vielä ole tehnyt. Mutta kun mä oon niin laiska tekee sukkia, niin nyt mulla on 3 sukat. Että ei se tukkaan mennyt. Ja halusin kokeilla, että minkälainen se on, kun tehdään ihan tämmöistä ohuesta, että mikä siinä sitten on se kesto ja miltä se tuntuu sitten niin kuin kaikkineen. Mut joo, tällaista tällä kertaa ja ei mulla varmaan muuta. Ja joo, tällä aloitellaan ja katsotaan, että onko kellään kiinnostusta seurata tätä kanavaa ja millä tavalla lähdetään liikkeelle sitten tästä eteenpäin ja mitä kaikkea kivaa sitä voisi tehdä ja mitenkä tämä mun neuleharrastus kehittyy sitten loppujen lopuksi, koska nyt vasta oikeastaan kun mä oon niin kun antanut itselleni luvan tehdä enemmän, niin nyt se on vasta lähtenyt liikkeelle, kun mä oon tosiaan teen niin monenlaisia, mä näytän sitten mitä kaikkea mä teen ja jotakin siellä näkyykin semmoisia lyhyisiä tuossa kanavalla, semmoisia kun mä oon tehnyt semmoisia videonpätkiä. On halunnut laittaa talteen niistä, että jää niin kuin itsellekin muistoksi sitten. Mutta kiitos, jos kuuntelit siellä ja ihanaa, jos tulet seuraamaan ja tykkäät ja kommentoit ja kerrot mitä toivoisit ja mitä sitä kaikkea. Mutta ihanaa kevättä ja mä lähden nyt tonne sisälle vähän sen iltapalastelemaan ja yritän lähteä koostaa teille tämän videon siellä, että jos mä saisin sinne niitä kuvia mukaan. Kiitos kun oot siellä. Moi moi!